viikolla neljännessä pelissä yli 1000-päisen yleisön silmien edessä. Ensimmäisen finaaliottelun Orpo vielä hävisi niukasti 2-3, mutta voitti kotiyleisönsä edessä toisen samoin lukemin 3-2 ja haki vierasvoiton sunnuntaina Hämeenkaaresta ja siirtyi ottelusarjassa 2-1 johtoon. Paras viidestä ottelusysteemillä kun mennään, niin tänään on siis Orivedellä mahdollisuus ottaa historiansa ensimmäinen mitali kotiyleisönsä edessä. Aiemmin on tullut himmeimpiä mitaleita ja kun on esimerkiksi viime vuodelta pronssi takataskussa, niin odotukset ovat tänään korkealla. Tuo ainoa mestaruus Orivedelle tuli vuonna 1997 ja silloin pelipaikkana oli Euro, jossa tuo kultamitali ratkesi ja nuo muutkin mitalit ne ovat varmistuneet vieraspeleissä, mutta tänään on Orivedellä suuri päivä ja suuri mahdollisuus sitten ratkaista kultamitalit täällä paikan päällä. Jukka Koskinen on joukkueensa valmentajana. Teemu Sarna puolestaan pitää huolta hämeenlinnalaisen Vanajan Racing Clubin naisista. Tässäkin pelissä hän on mestarivalmentaja monelta vuodelta ja ollut voittamassa 2000-luvulla näitä kultamitaleita, mitä Hämeenlinnaan on kannettu lähes vuosittain. Ainoastaan tuo Pieksämäen voitto vuonna 2004 on ollut katkaisemassa hämeenlinnalaisten voiton putkea ja tänään voi Orivesi tehdä samanlaisen tempun. Joukkueet lähtevät päivänä koitokseen parhailla mahdollisilla kokoonpanoilla. Poisjääntäjä viime hetken loukkaantumisia ei ole tullut. Kauden mittaanhan on nähty muun muassa Andrea Kuivasen loukkaantuminen, mutta se on ollut tiedossa jo ennen pudotuspelejä. Näillä samoilla ryhmillä, joilla tähän mennessä on loppuottelusarjassa taisteltu, niillä käydään myöskin tämän neljännen ottelun paremmuutta ratkaisemaan. Kummallakin joukkueella käytännössä 10 pelaajaa tuolla penkillä, joista valita aloitusseitsikkoa. Ja ensimmäiseksi lähdetään esittelemään sitten hämeenlinnalaista Vanajan Racing Clubia. Jouko Nyström tänään päätuomarina, Sari Kolehmainen verkkotuomarina. He ovat tänään myöskin suuressa roolissa, kun taistellaan SM-kullasta. Ja Vanajan Racing Clubista Marja Tuominen passari kentälle. Sitten otetaan seuraavaksi mainintana Des Rogers yleispelaaja. Riikka Tiilikainen, sama tontti, Riikka Sammelvuo, hakkuri, Leena Havunen, libero, Laura Pihlajamäki, keskitorjuja ja Stella Odion keskitorjuja. He ovat mukana tuossa vierasjoukkueen puna-asuisen Vanajan Racing Clubin avauskentällisessä. Ja kotijoukkuetta esitellään parhaillaan täällä paikan päällä Oriveden liikuntahallissa. Yksi Sonja Teittinen libero, sitten Hanna Härkänen keskipelaaja, Stefani Wieler keskipelaaja, Noora Tikka hakkurina, Merja Korhonen yleispelaajana, Jenni Petäjärvi passari ja Katri Laanes yleispelaajana. Yksi virolainen, yksi kanadalainen ja verkon toisella puolella kaksi pelaajaa Yhdysvalloista ja kotimaisillakin suuri rooli, kun käydään tämän pelin alkuun. Ja tässä vielä verkkotuomari Sari Kolehmainen. Ensimmäinen erä on lukemissa 9-11. Vanajan Racing Club on alkuhetkien haparointien jälkeen ottanut pelissä ohjat haltuunsa ja nappaa jälleen yhden pinnan lisää. Joukkue on saanut hengen päälle. Alkuhetkillä mentiin ennen ensimmäistä teknistä aikalisää kotijoukkueen ehdoilla, mutta nyt ovat lukemat 12-9 hämeenlinnalaisille. Jalat liikkeet pystyy tekemään viime hetken, se on kuin löystä syöttöä, eli pallon taakse huolella. Ja Katre just tiukasti sinne, ota sinne ykköseen vaan se sektori siitä tiukasti, kyllä sinne jää ihan varmasti. Ja rennon kautta, pallo ylös ja tehdään töitä, kaivetaan palloa. No niin, mennään. Jukka Koskinen Oriveden valmentajana ja Teemu Sarna kotijoukkueen luotsina rauhoittavat ryhmiään tässä tilanteessa. Näette kuvaruudussa, että Oriveden liikuntahalli on tupaten täynnä ja 1000 katsojaa seuraa tätä naisten neljättä lentopallon loppuottelua, jossa Vanajan Racing Club on pystynyt kääntämään tuon kotijoukkueen 9-8 johtotilanteen nyt lukemiin 9-12 ja Tuominen jatkaa aloittajan paikalta Korhonen, Petäjäjärvi, Korhoselle pelataan nelospaikalle, mutta torjunta on vastassa, Pihlajamäki ottaa sieltä laiturin kiinni ja 13 pinna Vanajan joukkueelle tämän hidastuksen myötä.
Orivesi hakee samalla vaihtoa. Joukkueen Jonna Väätäinen tulee kentälle ja Noora Tikka otetaan tässä vaiheessa ainakin tilapäisesti vaihtoon. Jotain täytyy Jukka Koskisen keksiä, koska ensimmäinen erä on kääntymässä hämeenlinnalaisille, mutta matkaa on vielä paljon. Erä on juuri ja juuri päässyt yli puolen välinsä. Teittinen Viire tulee Petäjäjärvelle, laitaa Väätäiselle. Väätäinen törmää torjuntaa ja kyllä Laura Pihlajaväki on tällä hetkellä se pelaaja hämeenlinnalaisista, joka pitää pelin ohjaksia hallussaan. Hänen torjunnat kerta toisensa jälkeen ovat kääntämässä tätä ensimmäistä erää punapaitaisten eduksi. Tuominen jatkaa edelleen aloittajan paikallaan. Teittinen, Petäjäjärvi keskelle ja jälleen torjunta taas kerran. Siellä on myöskin Pihlajamäen apuna Tess Rogers, yleispelaaja, mutta kyllä Pihlajamäki, kuvissa näkyvä hämeenlinnalaissankari, on tällä hetkellä se kuumin pelaaja tässä porukassa ja tämän ennätysyleisön edessä. Vielä kertaalleen ainakin ennen teknistä aikalisää tulee Tuomiselle mahdollisuus laittaa pallon liikkeelle. Korhonen, Petäjäjärvi, Wieler, Satasen hyökkäyseen jää Pihlajamäki rakentaa laitaan Sammelvuolle. Sitten tulee kiire Teittiselle hakea Laaneksen kosketuksen jälkeen. Laanes pistää pihalla toiselle puolelle. Havunen, Tuominen laitaan Stella Odion. Tess Rogers tietysti on tuo ulkomaalaispelaaja, joka nappaa vanajalle seuraavan pisteen. Ja tämän Rogersin ratkaisu myötä erälukemat ovat jo 9-16 ensimmäisessä erässä. Täytyy hakee, muuten se ei nouse. Jalat liikkeellä, sen jälkeen kovaa työtä. Taas seuraavia normaalit sitten vaan yksinkertaisesti stepi laitaa ja taas uudestaan. Pitäisikö ottaa heti? Otetaan yksi ihan normaalisti ja sen jälkeen laitoihin. Hän sai jo tuo ensimmäinen eräratkaisunsa tuossa äskeisessä Vanajan Racing Clubin myllytyksessä. Ennen kaikkea Laura Pihlajamäen numero 9 keskitorjujan panos on ollut huikaiseva tähän mennessä. Ja tietysti perättäiset putket, tämä Marja Tuomisen aloitusvuoro, se on ollut myöskin ratkaiseva. Mutta Jenni Petäjäjärvi, kollega ja passari toiselta puolelta, sytyttää sitten joukkuettaan Teittisen noston jälkeen. Petäjäjärvi painaa hänelle tyypilliseen tapaan kahdella kädellä vastustajan puoliskolle. Korhonen menee antamaan aloitusta, yleispelaaja ja Vanajan puolustus Leena Havusen johdolla on valmiina vastaanottamaan. Laitaan menee ja reilusti leveäksi, joten yksi jälleen vieraille lisää ja erälukemat ovat nyt jo 10-7. Ja kyllä tuossa Jukka Koskisen kotijoukkueen valmentajan olemuksessakin oli vähän sellaista hermostuneisuutta teknisellä aikalisällä. Ihan eivät ohjeetkaan tippuneet sieltä perinteiseen tapaan niin kuin lehdet puusta syksyllä. Nyt menee aloitus. Vanajan Tess Rogersin aloitus verkkoon ja kotijoukkueen toivo ensimmäisen erän kääntämisestä herää edelleen. Orivesi vaihtaa jälleen ja kentälle tulee Anniina Väisänen antamaan aloitusta. Hän on joukkueensa toinen passari. Petäjäjärvi jää kentälle, mutta Väisäselle annetaan mahdollisuus tässä tilanteessa aloituksillaan sytyttää vielä joukkuetta tuon Petäjäjärven ratkaisun perään, mutta pitkäksi menee, joten tämä vaihto ei tällä kertaa tuonut sitä tulosta. Vanaja on tiukasti matkalla kohti erävoittoa. Thank you.
Van Ajan Racing Club ottaa kentälle Marika Anderssonin joukkueensa toisen hakkurin antamaan aloitusta, kun vierailla on 7 pinnan johto. Korhonen Petäjäjärvi laitaan Katre Laanekselle. Tämä törmää torjuntaan. Odion on yhdessä Sammelvuon kanssa pallon edessä, joten eihän se sieltä läpi mene. Ja tämän torjuntapisteen myötä tilanne näyttää entistä valoisammalta äänottelun haastajana lähteneelle hämeenlinnalaisjoukkueelle. 11-18 lukemien jälkeen Orivesi on tehnyt 5 pistettä ja Vanaja 3. Tilanne on kiristynyt, mutta vielä on vierasjoukkueella hyvä mahdollisuus erän hoitamiseen. Ja sinnehän se jää. Vanajan joukkueen Nette Tuominen on tullut mukaan myöskin erän päätöshetkillä ja tappaa pallon tässä. 3 metristä tulee hänen ratkaisunsa ja siihen ei Teittinen ehdi enää perään. Laanes ja Teittinen valmiina vastaanottamaan seuraavaa aloitusta, jonka takana on Riikka Tiilikainen. Vanajan porukasta Laanes, Petäjäjärvi Korhoselle laitaan. Korhonen käyttää siellä Vanajan Tess Rogersin käsiä hyväkseen ja lyö pallon katsomon puolelle. Tilanne kiristyy ja lukemat ovat 17-22. Aloittajan paikalla Hanna Härkänen. Vasta palloon paikka Wielerille. Ei hän saa kuitenkaan jäämään. Sitten laidasta Rogers. Hän törmää torjuntaan. Ja nyt on henki päällä Oriveden ponnistuksen porukalla, kun Jonna Väätäinen, peliin vaihdettu yleispelaaja yhdessä Stefani Wielerin kanssa, ottaa kiinni Tess Rogersin. Ja lukemat kiristyvät 18-22. Tuominen taituroi verkolla, antaa sitten korkean passin toiselle puolelle Rogersille. Laanes on hyvin vastassa, Petäjäjärvi laitaan Korhoselle. Korhonen törmää torjuntaan, Odion ottaa hänet kiinni nelospaikan ratkaisussaan. Ja yhdysvaltalaispelaaja on nyt sitten vahvempi kuin Korhonen, jonka ilme on paljon puhuva tässä tilanteessa. Lukemat ovat 18-23, vierailla matkaa 2 pistettä tämän erän voittoon. Odion antamassa aloitusta. Petäjäjärvi Satasen hyökkäys Wielerille, Petäjärvi kauhoa ylös, Laanes laitaan Korhoselle. Korhonen epäonnistuu ja pudottaa verkkoon, joten erä on katkolla. Oriveden ponnistus on kokemassa ensimmäisessä erässä tappion, kun nyt on mahdollisuus sitten useaan kertaan Vanajan porukalla laittaa tämä ensimmäinen erä poikki. Väätäinen takaisin vielä tähän päätöshetkille vaihtopenkin puolelle ja Tikka tulee mukaan tuohon pelaavaan porukkaan. Odion antamassa ensimmäistä eräpalloa. Aika selvät lukemat ovat tulossa taululle. Petäjäjärvi torjuntaan ja siellä se on se ratkaisu. Ja se on tämän erän suuri sankari Laura Pihlajamäki, joka tappaa ensimmäisestä pallosta. Odion antaa ensimmäisen aloituksen tästä näin eräpallotilanteessa. Ja sitten kun torjunta nousee vastaan, niin kukapas muu kuin erän suuri sankari Laura Pihlajamäki on torjumassa ja saa pallon jäämään. Erä päättyy Vanajan voittoon 25-18. Toinen erä 17-16 ja aloitusvuorossa Jenni Petäjäjärvi, jonka aloitusvuorolla Oriveden ponnistus on noussut tappiotilanteesta johtajan paikalle ja seuraava ratkaisu menee sitten yli rajojen. Siinä oli mahdollisuus Orpolla jopa 2 pisteen johtoon, mutta näin käy, että Hanna Härkänen on tilanteessa vastapalloa vähän liian innokas ja leveäksi menee. Tasan 17. Kakkoserän ratkaisu on edelleen täysin auki, kun 17-17 lukemissa on Vanajalla aloitusvuoro. Laura Pihlajamäki, ensimmäisen erän sankari, laittaa pelin käyntiin. Tuo aloitus nousee lähes tuonne katon rajaan. Sitten Rogers, Tuominen ja laidasta tulee veto, joka jää verkkoon. Tiilikaisen lyönti on liian matala ja Oriveden ponnistus saa tästä jälleen 1 pinnan lisää. Nelospaikan ratkaisu Tiilikaiselta tulee kyllä hyvän saumaan, mutta tällä kertaa epäonni vaivaa Vanajan pelaajaa. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että kotijoukkueella on jälleen entistä kovempi henki päällä. Laanesin aloitus Tiilikaiselle. Tuominen laitaan
Sammelvuolle ja Sammelvuo lyö sitten Härkäsen torjunnasta pallon leveäksi, joten jälleen ollaan tasatilanteessa, kun kummallakin joukkueella on 7 pistettä matkaa siihen vaadittavaan 25 pisteeseen. Aika ratkaiseva toinen erä käynnissä, saattaa olla isokin merkitys tämän erän tuloksella ajatellen sitä, miten tänä iltana lopulta käy. Ja nyt on Hanna Härkäsellä peli kyllä sekaisin. Hän tekee kolmannen perättäisen virheen. Lyö jälleen keskeltä ulos selvästi. Ei ole mitään mahdollisuuksia, että tuo pallo kääntyisi rajojen sisäpuolelle. Sammelvuo antamassa aloitusta. Vierasjoukkueen yhden pisteen johdossa Petäjäjärvi laitaan Korhoselle. Korhonen törmää torjuntaan Odion ja Tuominen tuulettavat. Passari on jälleen elementissään ja Odion siinä hänen tukenaan, kun Korhonen yrittää ratkaisua hänkin nelospaikalta. Samalla lailla vaan ylös sen. Muistetaan voimalla tulen, jolla edessäkin vähän hereillä, että jos se rättiin osuu, niin se voi muljahtaa sitä ylitse. Joo. Ja sitten meet vaan sinne rohkeen, vieläkin terävämmin sinne ja luottoon. Vähän pidemmältä ne lähtee. Hei, tässä mennään. Noin. Vanajan Racing Clubilla 5 pinnaa matkaa toisen erän voittoon. Sammelvuon aloitus Teittiselle, Petäjäjärvi laitaan ja siellä tulee tikka, joka ratkaisee. Pistää nyt sitten vastustajat tippuun ja kaventaa lukemiksi 19-20. Tämä toinen erä saattaa edelleen siis mainiten olla todella ratkaiseva tämän ottelun lopullisen luonteen kannalta. Ja kyllä Orivesi melkein tästä voiton tarvitsee, mikäli se aikoo tänään vielä pitää elossa nuo toiveet Suomen mestaruuden katkaisemisesta. Sammelvuo tulee vaihtoon. Hanna Härkänen saa olla edelleen aloittajan paikalla ja Nette Tuominen, nuoriin hämeenlinnalaisiin lukeutuva nainen, ottaa paikkansa tuolla pelaavassa porukassa. Ja nyt on Havusella nosto laitaan, Tiilikainen ja kattoon menee. Ja sieltä se tulee se Tiilikaisen veto, joka vie Hämeenlinnan joukkueen jo 21 pisteeseen. Havusen hihapassista nelospaikan Tiilikaisen ratkaisu ja 2 pinnaa on jälleen eroa. Tiilikainen antamassa aloitusta äskeisen onnistuneen suorituksen perään ja aloitus menee sinne Korhoselle. Sitten Petäjäjärvi toiselle puolelle tikalle. Tikka ei saa tapettua palloa ja Verkola vääntävät sekä Korhonen että punapaitaisten Tuominen ja tällä kertaa kotijoukkueen eduksi, joten tuo ero kaventuu jälleen 1 pisteeseen. Tikka antamassa aloitusta. Tuominen rakentaa laitaan Rogersille, joka lyö torjunnan kautta leveäksi ja 22 pistettä on jo Vanajan plakkarissa ja 3 uupuu erävoitosta. Tuominen, Rogers ja sinne menee torjunnasta leveäksi. Stella Odionin aloitus. Korhoselle Petäjäjärvi Laanes 3 metristä ja postimerkkiin osuu. Takaa nurkassa on tilaa. Katri Laanes pitää edelleen Oriveden ponnistuksen toiveita edelleen voimassa tässä ottelun toisessa erässä. Merja Korhosen aloitus ilmassa. Tuominen laitaa Rogersille. Tämä juju ei jää. Vielä pelastaa tikka. Sitten pistää Petäjäjärvi toiselle puolelle ja tasoittaa 22-22. Kahteen.
Seuraava tilanne Laaneksen kautta, Petäjäjärvi ja uudestaan Laanes, ja sinne jää. Oriveden ponnistus taistelee todenteolla tämän erän voitosta, ja Katre Laanes pamauttaa nelospaikalta 23-22. Edes tuo hämeenlinnalaisten kahden pisteen johto ei ole pitämässä, kun kotijoukkue on nyt aika lähellä toisen erän voittoa. Lauralle etupaperi päälle. Joo. Laura polkee siihen se T-slaidossa. Hyvä nosto tässä, ei ole mitään hätää, ei meidän erä. Jaksetaan varmistaa pallot loppuun asti. Seurataan tarkkaan ja rohkeasti erän loppuun. Kovat lyönnit. Yritän Tessille vaan, se tulee rajusti siellä, mutta mahdollisimman vaikka yritän hypätä kunnolla vaan. Ajoitus on tärkeä. Komeasti on Oriveden ponnistus kannattajiensa iloksi taistellut tässä toisessa erässä ja tullut kahden pinnan päähän voitosta Tuominen, joka on vedetty peliin mukaan Maria Tuomiselle. Rogers, ja Rogers tasoittaa 23-23. Nette Tuominen ja Maria Tuominen siis molemmat tällä hetkellä pelaavassa porukassa, ja näiden naisten jatkoksi vielä Des Rogers tasoittaa 23-23. Sammelvuo tulee takaisin peliin ja Nette Tuominen otetaan vaihtopenkin puolelle, kun erän ratkaisu on edelleenkin täysin auki. Maria Tuominen, vaarallinen aloittaja vastustajan kannalta. Ja Oriveden joukkue on ryhmittäytynyt hänen syöttöään vastaanottamaan. Tuominen pistää varmuudella sisään Teittinen. Petäjäjärvi laitaan. Katri Laanekseen luotetaan ja viistoon. Jyrkästi viistoon ja sisään. Ja erä on katkolla ensimmäistä kertaa Oriveden ponnistukselle. Ja Katri Laanes on hankkinut joukkueelleen nämä kolme viimeisintä pistettä. Joten hänestä on tulossa tämän erän suurin sankari. Ja aloitusta on antamassa Stefani Wieler. Lukemissa 24-23 ja tasoittuvatko pisteet yhteen yhteen? Kyllä! Kansa pomppaa ylös Oriveden liikuntahallissa, kun Jenni Petäjäjärvi pudottaa passarina. Voittolukemat toiseen erään 25-23 ja isot pisteet ovat kahden erän jälkeen 1-1. Tässä tulee vielä Wielerin aloitus. Vastaanotosta vielä selviää Vanajan porukka, mutta sitten Petäjäjärvi ratkaisee. Kolmannessa erässä on menty vuorovedolla, mutta tasaa tahti ja lukemat ovat 17-17. Ratkaisu on täysin auki ja Katre Laanes onnistuu Oriveden ponnistuksen ottaman aikalisän jälkeen. Joukkueella oli mahdollisuus ja parin pinnan kaulaa tuossa, mutta sitten lopulta Vanaja tuli tasoihin 17-17. Nyt löytyy hymyä myöskin Hanna Härkäseltä ja Laanes on kovassa vireissä. Orivesi johtaa hänen tykittämänään 18-17. Vanajan parin pisteen pötkö on saatu poikki ja Petäjäjärvi joukkueensa passari, joka on myöskin hyökkäyspuolella ollut ratkaisemassa jo moni ja palloralla ja antaa pelille jälleen jatkuvuutta aloituksellaan. Petäjäjärvi, Tikka ja sitten Korhonen varmuudella toiselle puolelle. Tuominen, Odion ja Sammelvuo otetaan kiinni. Vielä Tuominen laitaan, jossa hakee Tiilikainen ratkaisua. Pitkä palloralli, Laanesko ratkaisee, menee ulos. Vanaja saa tästä 18 pisteen. Se ei koskettanut tuomareiden mielestä, eikä tainnut siis todellakaan napsahtaa sitten enää vastustajan sormiin. Laanes tykittää hivenen ohitse tuolta reunasta ja tilanne on entistä jännittävämpi. Sen tietää myöskin Jukka Koskinen. Oriveden ponnistuksen valmentajana aloittajan paikalla on Sammelvuo. Toisella puolella Härkänen ja kumppanit valmiina, kun pelataan pitkää kolmatta erää. Ja nyt Vanajalla onnistuminen, kun Orivesi hermoilee.
Riikka Sammelvuo joukkueensa hakkuri antamassa seuraavaa aloitusta, mutta miten käy ulkona on. Niukin naukin oli kyllä hyvä haku, erinomainen yritys tuossa Sammelvuolla lyödäkseen pallon sisään, mutta 19-19 lukemat edelleen tasoittuvat ja nyt on Laanes aloittajan paikalla. Sammelvuo tulee penkille ja Nette Tuominen nuoria EM-karsintaturnauksessa Suomea edustaneita hämeenlinnalaispelaajia, aivan kuten Riikka Tiilikainen ja Laura Pihlajamäkikin. Laanes on kokeneempi, laittaa liikkeelle. Petäjäjärvi, tikka passaa, Korhoselle laitaan, torjunta, Teittinen, Petäjäjärvi taakse ja tikka, torjunta, vielä hakee Teittinen, loistava palloralli käynnissä, Korhonen takakentälle ja sinnekö jää Tuomisen kauhaisu, ei enää riitä ja Oriveden ponnistus voittaa tämän taistelun 20-19. Siinä väännettiin pitkään, mutta lopulta nelospaikalta onnistuu Merja Korhonen ja Hämeenlinnan puolustus taipuu. Ja Sarna kutsuu joukot kokoon. Ota kylmä. Noniin. Joo. Rauhassa vaan. Tästä meidän on hyvä pallo ylös ja omalla syötöllä. Mantu Tigrulle ei vähän korkeampi vielä, jos saa sen passin tänne laitaan aina vähän ilmaa, se pääsee vetää oikein kunnolla. Joo. Ei oo mitään hätää. Paljonkohan tästä näin vastuuta vaan vastaanotossa. Tulee kaarella pallo, joka putoaa, niin liikutaan. Routers putosessa. Myöhään huollaan se torjunta. Mennään! Laaneksen aloitus ilmassa, Tuominen, Odion ja takaa nurkkaan siellä ykköspaikalla, siellä on nyt tilaa ja Odion pistää pelin tasoihin. Kiihkeän kolmannen erän ratkaisu hetkellä, Satasen hyökkäys on tarkkaan mietitty ja terävästi harkittu ja tilaa löytyy. Se tuo myöskin Vanajan Racing Clubin 20 pisteeseen. Teittinen nostaa, Petäjäjärvi hihapassi Korhoselle, Korhonen torjuntaa ja nyt on Tuominen Odian kaksikko Hämeenlinnalla kyllä vertaansa vailla. Tämä tärkeä torjunta on jälleen antanut vieraille etulyöntiaseman ajatellen tämän ottelun kolmannen erän voittoa. Ja nyt on Jukka Koskisella jälleen aikalisän paikka, kun Hämeenlinna on ottanut kaksi perättäistä pinnaa. Nousee, muista siellä Mantua torjumassa. Jos vaan passi antaa myötä, niin paukalla se sinne kunnolla rajalle. Ja muista, vapaa verkkopela eteen peitti, jos tarvii peipata. Häkki, töitä, mene sinne. Nooralla paikkaa löytyy varmaan. Ja vapaa verkkopela eteen, niin sekin. Tai pitkä ykkönen, jos joutuu tekemään valintoja. Aikalisän jälkeen Vanajalla 21 pistettä ja Orivedellä 20. Nyt pelataan kolmannen erän ratkaisuhetkiä. Katre Laaneksen veto, se jää lopulta. Uppoaa tuonne hämeenlinnalaisten puolustuksen sekaan. 3 metristä tulee jälleen virolaistykkiä jysäyttää ja on kyllä noussut tämän ottelun suurimmaksi hahmoksi. Laanesin ponin häntä heilahtaa ja Tuominen ei ehdi enää pelastaa tilanteessa, jossa lukemat ovat tasan 21-21. Härkäsen aloitus, kiire tulee Rouges torjuntaan, joka vaimentaa Korhonen, Petäjäjärvi ja Laanekselle torjunnasta. Kuitenkin Stella Odion on nyt se pelaaja, joka hankkii vieraille seuraavan pinnan, joten aivan rintarinnan tasatahtiin mennään ja Stella Odioninkin peli on
kuumimmilla hetkillä kyllä napsahtanut komeasti huomiinsa. Ja hän on antamassa aloitusta. Aivan kaikki on auki vielä tämän erän ja ottelun voittoa silmällä pitäen. Ja Tikka täräyttää torjuntaan. Rogers yhdessä Pihlajamäen kanssa nappaa nyt sitten oriveteläishakkurin kiinni. Ja mielialat vaihtelevat nopeasti, mutta kotiyleisö jaksaa yhä kannustaa omiaan myöskin heikolla hetkellä. 2 pinnaa puuttuu Vanajan Racing Clubilta. Stella Odionin seuraava aloitus Korhoselle. Korhonen saa paikan myöskin nelospaikan ratkaisuun. Ei jää. Tuominen Rogers takanurkkaan ja sisään menee Stella Rogers 21-24 ja hän on nyt elementissään. Erä on katkolla. Vänttinen kentälle. Ja Vanajan joukkueesta Korhonen pois. Nyt on Stella Odionilla mahdollisuus katkaista tämä aloitusvuorollaan. Keskitorjuja Yhdysvalloista nappasi sen tärkeän torjuntapinnan 23-21 ja ratkaisu tulee ensimmäisestä katkaisun pallosta. Odionin aloituksessa on Orpolla vastaanottovaikeuksia ja näin yhdysvaltalaispelaaja ratkaisee tämän erän sen vieraiden hyväksi 25-21. Stephanie Wheeler antamassa aloitusta 3 pinnan takaa jo tilanteessa. Hämeenlinnan Vanajan Racing Clubilla on edelleen ottelu katkolla 4. erässä ja nyt Wheeler sortuu myöskin virheeseen. 19-23 muuttuvat lukemat siinä ensiksi Rogers ulkomaalaispelaajista punapaitaisten puolelta ja nyt Wheeler sitten tuolta Oriveden suunnasta antaa liian levottoman aloituksen. Jukka Koskisella on nyt paljon purtavaa, koska tämä ottelusarja ei ole sittenkään katkeamassa Orivedellä, kuten eivät aikaisemmatkaan Oriveden ponnistuksen mitalijuhlat seurahistorian aikana. Aina vieraskentiltä on niitä mitaleja käyty kuittaamassa. Tänään olisi katkonpäkkä kotikentällään. Katre Laanes vielä, Tuominen toiselle puolelle, Tiilikainen torjunta, Odion, Tuominen taakse ja sieltä tulee Sammel Vuon veto, mutta se menee pitkäksi. Orivesikin saa 20 pistettä. Täyteen. Mahdollisuuksia on, mutta ei ole yhteenkään virheeseen enää varaa. Teemu Sarnan luotsaama porukka johtaa yhä 4. erää 3 pinnan turvin ja sillä on 2 enää matkaa ottelun voittoon. Yleisö kannustaa villisti tappiotilanteessakin ja tästä tulee S. Vieläkö se kääntyy? Kamppailu 5. elää. Jenni Petäjäjärvi saa voimaa, hakee riskillä ratkaisua 4. erässä ja viivalle pudottaa joukkuensa passari ja 2 pinnaa erottaa ja Petäjäjärvi voisi olla sellainen aloittaja, joka saisi niitä perättäisiä pisteitä aikaiseksi. Tiilikainen keskeltä, Odion ei saa Tuomisen passista jäämään, sitten tulee laitaan Sammelvuolle, Korhonen, Petäjäjärvi, korkea Laanekselle, Laanes torjuntaan ja virhe on puhallettu, raja rikko. Ja tästä Kolemainen puhaltaa rikkeen Vanajan porukalle, joten 5. erä on vieläkin mahdollinen. 22-23 on noussut jo Oriveden ponnistus, eikä metelillä ole mitään rajaa Oriveden liikuntahallissa, kun Petäjäjärvi lähtee hakemaan tasoitusta vastapallosta. Sieltä Noora Tikka upottaa 23-23. Neljä pinnaa oli Oriveden ponnistus tappiolla 19-23 lukemissa ja nyt se on tasatilanteessa Vanajan Racing Clubia vastaan. Petäjäjärven aloitusputki laitaan, sieltä tulee lyöntiä kenttään, Tikka hoitaa ja erä on katkolla Oriveden joukkueelle. Tikka ja Härkänen suuressa roolissa ja 5. erä häämöttää hurjassa 4. finaalissa. Valtavia voimasuhteiden muutoksia, mutta Tikka yhdessä Härkäsen kanssa hoitaa. Ja 5. erään ollaan menossa, kun 4. on katkolla laidasta keskeltä ja ratkaisu siirtyy. Rogers epäonnistuu ja tämähän merkitsee sitä, että Suomen mestaruus on tänään edelleen katkolla.
25-23 päättyy ottelun neljäs erä. Orivesi tuli 19-23 tappiotilanteesta ja otti 6 viimeistä pinnaa Petäjäjärven aloituksilla. Ja näin ovat isot pisteet Rootsesin lyötyä verkkoon 2-2. Viides erää lukemissa 3-1 Oriveden ponnistuksella, hurja henki päällä ja Suomen mestaruus katkolla. Tuominen satasen hyökkäyksen Pihlajamäelle. Hyvin pelastaa Tikka, Laanes jujuttaa, Tuominen nostaa, Pihlajamäki rakentaa Rogersille viistoon ja teitti sen käsien kautta katsomon puolelle, joten Vanajan Racing Club on tullut jälleen pinnan päähän, oltuaan jo 2 tappiolla erän alkuhetkillä. Aloittajan paikalla Maria Tuominen. Pitkäksi menee. 4-2. Tästä ilmainen pinna Oriveden ponnistukselle, jolla on siis edelleen Suomen mestaruus tänään tarjolla. Pelataan maratonottelua ja sen 5. erää. Ja kohta jo 2,5 tuntia on käyty tätä tämän iltaista koitosta. Rogers laidasta keskelle, sitten rakentaa Tikka Petäjäjärven kautta Laanekselle ja Laanes tykittää. Ei voi Tiilikainen tilanteessa yhtään mitään, kun Katre Laanes pamauttaa pallon kenttään vastaanoton kautta ja siellä se lepää. Ja 5-2 lukemat ovat kotijoukkueelle aika vahvaa valuuttaa ottelun 5. erässä. Tiilikainen, Tuominen, Rootsesille nelospaikalle. Korhonen on vastassa, vastaanotto toimii. Petäjäjärvi, Wieler, Wielerin alle, Havunen, Tuominen. Laitaa Rootsesille takana, vielä Teittinen saa kätensä väliin, Tuominen. Ja sitten Sammelvuo löytää viitospaikalta tilaa ja tuo jälleen joukkuensa 2 pisteen päähän. Mutta Teittinen puhkoo siellä henkeään siihen malliin, että kyllä nyt pitää vastaanottajilla kiirettä. Seuraava tilanne Wielerille ja 6-3. Stefani Wieler tuo joukkueensa jälleen askeleen lähemmäksi Suomen mestaruutta. Wieler kentältä ja aloittajan paikalle Anniina Väisänen. Tässä tilanteessa haetaan nyt sitten sitä perättäisten pisteiden pötköä. Havunen, Tuominen, keskeltä Pihlajamäki torjuntaan ja ainakin ensimmäinen haku siihen seuraavaan pinnaan onnistuu täydellisesti. Hyvä nosto. Laura polkee uudestaan siihen. Anna vaan toinen passi. Saadaan. Hei, on ennenkin nousto. Tästä pallo pois ja jollakun 3 pinnaa perässä. Oma syöttö on kova. Torjunta tiiviiksi. Laanesilta vajaan passi pois. Kädet kestää, puolustetaan. Rohkeita pelaamista nyt. Saadaan vaan. Kolmella vaan perässä. Pikkasen viistoksi. Aika kepille saatiin. Halutaan sitä nyt! Patri yrittää ottaa Sammelvuon kiinni, ainakin heti kun nousee huonosti, niin se tulee kepille. Muuten pikkasen rajasta irti, viisto myös Sammelvuon. Aikalisän jälkeinen aloitus ilmassa, Tuominen, Rootses ja torjunnan kautta pallo Oriveden ponnistuksen kentän pintaan. Vaihto Andersson kentälle, Pihlajamäki pois.
ja Väisänenkin vaihtoon ja Stefani Wieler takaisin kentälle. Kahdeksannen pinnan jälkeen ei tule teknistä aika lisää viidennessä erässä, mutta puolia vaihdetaan. Ja mennäänkö sinne sitten lukemissa? 8-4, se on paljon kiinni tästä Anderssonin aloituksesta. Marika Anderssonin aloitus ilmassa, Petäjäjärven hihapassi, Katre Laanes torjuntaan. Ja Hämeenlinnan Vanajan Racing Club on kuronut tuon eron jo kahden pinnan mittaiseksi, kun se pahimmillaan heidän kannaltaan katsottuna oli jo 4 pisteen suuruinen. Laanes lyö verkkoon ja Andersson saa olla edelleen aloittajan paikalla. Anderssonin aloitus Laanekselle. Vastapalloon Stella Odion ei saa jäämään. Petäjäjärvi Laanes torjunnasta sisään. Riikka Sammelvuo ja Stella Odion näyttävät, että Hämeenlinnan naiset eivät aio tänään myydä kyllä Suomen mestaruutta halvalla Oriveden ponnistukselle. 7-3 oli johto ja nyt lukemat ovat enää 7-6, kun Odion ja Sammelvuo, suuret hämeenlinnalaissankarit, kiristävät peliä ratkaisuerässä. Oriveden ponnistus vielä pinnan johdossa ja sitten tulee seuraava Härkäsen veto. Odion rakentaa Sammelvuolle. Sammelvuo yrittää ratkaisua. Petäjäjärven toisen kosketuksen ratkaisu ei jää laidasta. Tiilikainen hakee vielä sitä lopullista niittiä Laanes taakse. Siellä puolustaa Andersson loistavasti. Sitten Petäjäjärvi upottaa. Jenni Petäjäjärvi joukkueensa kippassari. Pudottaa pallon 8-6 ja Vanajan Racing Clubin kentän pintaa, joten Suomen mestaruuteen on matkaa 7 pinnaa. Kansa elää villisti mukana, kun Oriveden ponnistuksella on 7 pinnaa matkaa Suomen mestaruuteen. Se on kuitenkin vielä aikamoinen taival kuljettavaksi. Laanes yrittää, Havunen puolustaa mainiosti ja sitten laidasta tulee Tiilikaisen ratkaisu nelospaikalta ja sehän uppoaa tuonne kotijoukkueen kenttään. Tässä vielä näette, kuinka Tiilikainen ohittaa torjunnan ja näkee takana tilaa ja antaa pallolle kyytiä. Tiukka tilanne, 7-8 Vanajan tai Vanajanin pisteet ensiksi mainittuna, jos kielioppisäännöistä pidetään kiinni, mutta tärkeintä on nyt seurata ja katsoa, punaisetko vaiko siniset tämän ottelun voittavat. Sieltä laidasta Laanes kakkospaikalta ei saa jäämään ja pitkäksi vetää sitten Stella Odion, ei Odion vaan Vanajan Rogers tilanteessa, jossa hänelle tulee paikka ja lukemat ovat 9-7 ja Nette Tuominen jälleen sisään Riikka Sammelvuon paikalle, niin kuin tässä pelissä on monesti nähty. Katre Laanesin aloitusvuorolla. Oriveden ponnistus johtaa 9-7 ottelun 5. erää. Tuominen taaksepäin Odion ja Odion lyö sieltä Petäjäjärven käsien kautta jälleen pallon Vanajalle edullisesti tuonne rajojen ulkopuolelle. Ja kyllä punapaitainen joukkue, 2000-luvun mahtiseura. Vanajan Racing Club taistelee ja tekee tästä vielä sellaisen taistelun niin kuin Suomen mestaruudesta pitääkin käydä. Edelliset 8 finaalia, ne ovat menneet yhtä poikkeusta lukuun ottamatta hämeenlinnalaisille, mutta onko se 9. kerta nyt sitten tuo vuoden 2004 ja Pieksämäen mestaruuden jälkeen se poikkeus. Orivesi voitti Suomen mestaruuden 97. Silloin vieraskentällä pelipaikkana Eura. Kotiyleisö ei päässyt juhlimaan muuta kuin
pitkän matkan tehneet, mutta nyt on ratkaisu lähellä 10-8. Odion kuitenkin tuo vielä hämeenlinnalaisille toivoa ja joukkueensa yhden pisteen päähän sinipaitaisista. Seuraava Odionin aloitus käsittelyvirheenä ja peli on tasan 10-10. Yhden pisteen on Vanajan Racing Club ottanut Stella Odionin aloitusvuorolla 10-10 tilanteen jälkeen ja nyt se hakee seuraavaa, mutta siihen menee Odion hermoille ja pamauttaa suoraan Rogersia selkään. Tess Rogers ei itsekään näe, että pallo tulee suoraan häntä päin, joten lukemat ovat tasan 11-11 viidennessä erässä. Neljä pinnaa kummallakin ryhmällä matkaa otteluvoittoon ja panokset ovat kovat, koska Orivedellä on mahdollisuus päättää kausi kotisalissaan kultamitalijuhliin. Rogers nelospaikalta ohittaa Teittisen Hämeenlinnalle yksi lisää ja nyt on valmentajatkin irti penkeistään, kun Rogers tykittää ja Teittinen antautuu. Sammelvuo kentälle, Nette Tuominen takaisin vaihtoon ja kolme pinnaa uupuu ja kyllä Vanajan Racing Clubin kannalta edullista on se, että passari Maria Tuominen menee antamaan aloitusta. Tuomisella on avaimet kädessään. Hän on pitkillä aloitusputkillaan aikaisemminkin kiusannut finaalisarjassa vastustajansa Petäjäjärvi Laanekselle. Laanes takakentälle Tiilikaiselle. Sitten tulee laitaan Rogersille lyöntipaikka ja hän epäonnistuu. Oriveden torjunta hoitaa ja lukemat ovat tasaan 12-12. Äärimmilleen menee tämä peli ja ties vaikka vielä viidennen erän jatkopalloille. Merja Korhonen. Monikaan ei kuule ääntään. Oriveden liikuntahallissa maratonottelun päätöshetkellä kausi on hakemassa loistavaa huipennusta. Ja sitä myöskin Hämeenlinna tarjoaa, kun Rogersin seuraava ratkaisu menee sisään. Nelospaikalta hurja viistoon osunut lyönti ja takana viivan edessä on sopiva paikka pallolle. Rogers itse antamassa aloitusta. Peräkkäisillä kahdella aloituksella hän voi siirtää ratkaisun Hämeenlinnan. Laanes lyö kovaa, joko jää. Rogers vielä hakee, Tuominen ei saa. Ja 13-13. Katre Laanes lyö pallon pitkäksi. Ja tästä tulee jälleen Orivedelle avaimet käteen. Ja nyt aloittamaan Stephanie Wheeler. Kanadalaispelaaja, viime hetken hankinta Oriveden ponnistuksen joukkueeseen. 2 pistettä, niitä tarvitsee Orivesi Suomen mestaruuteen. Wheelerin ensimmäinen aloitus Havuselle, Tuominen 3 metriin Rogersille. Vielä hakee tikka, Petäjäjärvi, Laanes torjuntaan. Härkänen nostaa, Petäjäjärvi laittaa, Laanes torjuntaa, vielä Härkänen pelastaa ja sitten Laura Pihlajamäki ottaa pinnan Vanajan Racing Clubille, joka johtaa nyt 14-13 ja sillä on ensimmäisenä ottelupallo. Laura Pihlajamäki oli suuri sankari, kun hän taituroi torjunnoillaan ensimmäisen erän voiton. Ja nyt on mestaruus katkolla, ei mestaruus vaan ottelusarjan siirto Hämeenlinnaan. Pihlajamäki menee itse antamaan aloitusta hänen hankkimanaan. Vanaja johtaa 14-13 laidasta, Laanes lyö kovaa, vielä hakee Tuominen, huippupelastus hihalla toiselle puolelle. Sitten Petäjäjärvi Laanekselle. Laanes lyö kovaa. 14-14 pyrkii Orivesi, mutta Hämeenlinnalle on katkolla. Pitkä palloralli. Katre Laanes. Ja viistoon sisään. Tasatilanne. 14-14. Ja viidennessä erässäkin mennään todella pitkän kaavan mukaan ja jatkopalloille. Katre Laanes tasoittaa ratkaisuhetkillä.
Petäjäjärvi antamassa aloitusta. Ja edelleen kaksi pistettä uupuu Oriveden ponnistukselta. Hurjasti kannustavan kotiyleisön edessä Suomen mestaruudesta. Seuraava lyönti Rogersilta taakse sisään. Ja nyt on toisen kerran ottelu ja ottelusarjan venyttäminen katkolla Vanajan Racing Clubin joukkueelle. Aloittajan paikalla Riikka Sammelvuo. Ottelu katkolla. Siirtääkö Hämeenlinna tällä pallorallilla? Ei siirrä. 15-15, kun Sammelvuo vetää verkkoon, hermoilee. Ja tasatilanteessa Oriveden ponnistus on kestänyt kaksi ottelupalloa. Ja Katre Laanes, hän oli 2004 Pieksämäen joukkueessa muhentamassa Hämeenlinnaa ainoassa finaalissa, mihin 2000-luvulla on Hämeenlinna tappion kokenut, ja nyt Laanes pistää S:n sisään. Ei saa otettua palloa ylös, ei sitten millään. Oriveden aloituksen jälkeen Vanajan Racing Clubin joukkue. Suomen mestaruus on katkolla. Oriveden ponnistus johtaa 16-15 ja Hämeenlinna ottaa aika lisää. No niin, tästä vaan pallo ylös, hei. Mennään vaan. No niin. Ilmettä vaan, saadaan tästä. Hyvä ylös. Hei joo. Come on! Sillä! Tähänkö se huipentuu naisten lentopallokausi? Salon Viesti on ottanut pronssia, Esomero on neljät, mutta valta saattaa vaihtua seuraavan aloituksen myötä. Katre Laanesilla loistava tilaisuus ottaa jälleen Hämeenlinnaa vastaan Suomen mestaruus. Tuominen Odion kovaa katsoman puolelle menee ja nyt kestää Hämeenlinna sitten ensimmäisen ottelupallon. Ja vielä jatkuu kamppailu. Stella Odion tasoittaa 16-16. Ja aloittajan paikalla on Riikka Tiilikainen. Ei tämän parempaa lentopalloviidatta voisi paikalla olijoille tai television katsojille tarjota. Teittinen, Petäjäjärvi, Korhonen torjunnasta. Tuominen, passari Maria Tuominen yhdessä Stella Odionin kanssa hoitaa tämän pallon torjunnalla. Ja nyt on kolmannen kerran ottelu katkolla hämeenlinnalaisjoukkueelle. Ja ratkaisun siirtäminen kotikentälle Hämeenkaareen on yhä mahdollinen. Teittinen epäonnistuu ja sieltä tulee ratkaisu. Ei ratkea Suomen mestaruus vieläkään. Rogers pudottaa vaikean aloituksen jälkeen pallon suoraan kentälle ja näin upea taistelu. Se katkeaa neljännestä ottelupallosta, neljännestä hämeenlinnalaisten ottelupallosta vieraiden voittoon. Viimeinen erä 18-16 ja koko ottelussa tämän Tiilikaisen aloituksen jälkeen otteluvoitto siis Hämeenlinnaan 3-2 ja Rogersin viimeinen kosketus Tiilikaisen aloituksen jälkeen on se lopullinen sinetti, jonka turvin Hämeenlinna juhlii voittoa. Ratkaisun hetket nähdään ylihuomenna Hämeenlinnassa ja isot voitot näiden ryhmien välillä. Tämän iltaisen tuloksen 2-3 jälkeen ovat ryhmien välillä 2-2. Sonja Teittinen, huikea lentopallonäytelmä Orivedellä. Oletko urallasi ollut mukana aikaisemmin Moisessa? No ei ole tainnut tulla oltua, että kyllä kai tämä on ihan finaalien arvosta lentopalloa. Miten sinä pelaajana kuvailisit niitä tunnelmia ja tuntemuksia, jotka vaihtelivat laidasta toiseen ottelun aikana? No kyllähän ne laajasta toiseen menee, mutta ei siinä ihan hirveästi voi laskea suuntaan eikä toiseen. Että se on vaan pelattava pallo kerrallaan, oli tilanne mikä tahansa. Että niin kuin me näytettiin neljän erän lopussa, että sieltä voi nousta millaista vaan, mutta niin sitten on tämä viimeinenkin erä, että mitä vaan voi sattua. Niin. Mitä mielessä liikkui, kun Suomen mestaruus oli jo katkolla ja teillä oli yksi ratkaisupallo ilmassa? Ei sitä kerennyt päästään vielä mieleen, että oli se niin tiukkaa, kun mentiin pallopallolta koko ajan eteenpäin, että ei kyllä kerennyt vielä lipasta. Olisiko tuo ratkaisu voinut mennä toisinkin päin? Ainakin katsomoon näytti siltä, että ratkaisut olivat hiuksen hienoja. No mikä jottei, se on aika pienestä kiinni.
Pystyykö joukkue kokoamaan itsensä vielä siihen viidenteen peliin Hämeenlinnaan? Totta kai. Sitä unohdetaan aika nopeasti ja lähdetään sinne sitten voittamaan. Luuletko, että Orivesi kärsii vähän siitä historiastaankin, kun koskaan ei sitä seuran mitalia ole viimeistelty ja sinetöity kotikentällä? Jaa, semmoisesta en tiedä mitään, että se ei silloin vaikuta mihinkään. Mitä joukkue tekee välipäivän aikana ennen torstain ratkaisukoitosta? No huomenna pidetään kevyt harjoitus ja sitten torstaina normaalisti aamureenit ja peli, että ei siinä hirveitä kerkiä tekemään. Onnea matkaan torstaille. Kiitos. Riikka Sammelvuo, taistelu on tauonnut. Se oli hurja näytelmä. Oletko ollut itse aikaisemmin moisessa tämänkaltaisessa pelissä mukana? No ei tule heti mieleen, että kyllä tunnelma oli käsin kosketeltava, että Oriveilla täällä oli kauhea meteli ja lujasti kannustivat kotijoukkuetta, mutta meillä oli myös oma fanijoukku, että oli kyllä hieno pelata tämmöistä. Ei tule kyllä mieleen, että olisi pelannut vastaavanlaisessa tunnelmassa. Erotitko sieltä kotiyleisön huutojen seosta ne teidän kannustukseen tarkoitetut huudahdukset? No kyllä sieltä vanaja kuului, että omaan korvaan, että kyllä sieltä kuului oma. Sinä olit ratkaisevassa roolissa, kun taka-ajoa tehtiin, hurja syöttöputki silloin, kun tappiotilanne oli 4-11. Mitä mielessä liikkui? No ei siinä, että kova vaan kenttää, että riskillä syöttöä, että siinä ei ollut mitään muuta ratkaisua kuin niin paljon kuin käistä lähtee. Kuvaile sitten noita ratkaisun hetkiä. Teilläkin oli niitä ottelupalloja useampia ja toisellakin puolella kertaalleen jo kultamitali tarjottimella. Mitä pelaaja ajattelee tuollaisissa hetkissä? No, tietenkin pitää vaan luottaa siihen, että koko ajan lisää, mutta kyllä me vielä noustaan täältä. Usko oli kova omaan joukkoonsa, vaikka tosiaan Orivesi kävi siinä kultamitalin kynnyksellä, mutta usko, että me vielä otetaan täältä. Ei siinä paljon muuta kuin seuraavaan palloon keskittyä. Onko tämä ottelusarja nyt myöskin kotikentän lisäksi kääntymässä numeroiden valossa Hämeenlinnan puoleen? No mä uskon, että tämä oli ehdottomasti meidän paras peli. Me ollaan mun mielestä oltu altavastajina joka pelissä, vaikka ensimmäinen voitettiinkin. Että nyt me pystyttiin viemään taisteleen tasapäästi. Orpo ei ollut missään vaiheessa ihan kauheasti karussa, mitä se on ollut ensimmäisessä peleistä. Uskon, että me saatiin tästä vielä aimaa onnossa itseluottamusta viimeiseen finaaliin. Ja sekin nähdään sitten TV2 torstaina myöhäisillassa, mutta Hämeenkaaressa tunnelma on korkealla jo kello 18.30, kun joka tapauksessa naisten Suomen mestaruus ratkeaa. Kiitoksia tältä erää ja hyvää yötä täältä Oriveneltä.